Oikein hyvää päivää ihmiset. Tänään on perjantai 12. päivä tammikuuta. Kello on 14.30 ja aurinko on juuri kohta painumassa mailleen. Pakkasta näytti auton mittari 15 astetta. Mä meinaan vähän ottaa pientä riskiä ja menen tonne jäälle autolla Kuolimon jäätielle. Usein se tähän aikaan on merkitty ja aurattu. Nyt ei ole tehty kumpaakaan, mutta jotain liikennettä siellä on nelivetoautoilla ollut. Mä kuulin, että siellä on muutamia huonoja kohtia silloin pakkasilla ja niiden jälkeen, että sieltä ei ole päässyt. Jäätä pitäisi olla. Pienen riskin mä otan, kun mä lähden noilla kitkarenkailla sinne seikkailemaan, mutta mä oon päättänyt, että en mene mihinkään huonoon paikkaan ja koitan sitten kääntyä. Lapio mulla on mukana. Mut mennään ihmiset kattoo, miltä siellä näyttää pienellä riskillä. En muuten suosittele. No niin, sitten me käännytään tänne alas jäälle tästä veneenlaskurampilta. Ja niin kuin näette, niin täällä on ajettu. No niin, ajellaan hiljaksi. Tässä ollaan tässä venerannan kohdalla. Ilma on tosi hieno. Ei pilvehattaraakaan ja aurinko on siellä menossa mailleen. Nähdään vähän. Tää on siis ihan autojen tekemä reili tänne. Sen mä tiedän aika varmasti, että tässä on jäätä riittävästi. On tässä joku vähän upottanut autolla siis. Oli tässä suojailmoilla, niin tää alkoi jo pettää tää pohja tässä. Siinä näkyy Paimensaari. Tosiaan mä kuulin, että siinä Lehtisen saaren kohdalla on ollut joku huono paikka. Se on nyt mukava nähdä, että mihin asti tässä kykenee ja pystyy ajamaan. Jäätähän syntyy tuonne alle, ei tähän päälle. Se nyt on kaikki kai ymmärtää. Ja sitten kun tässä on näin tampattu, niin tää kyllä jäätyy tuosta alta. Tää tien kohta. Tässä on mönkkärillä joku tehnyt pientä plaania. Siinä oli vesi pinnassa. Siinä on Tuuliniemi. Vähän zoomasin, niin tästä näette tosiaan, että tää on ihan vaan autojen tekemää. Siellä tulee kelkka meitä vastaan. Moottorikelkka. No niin, hyvältä näyttää vielä. Täällä on ilmeisesti, en tiedä kenen laittama merkki. Onks tää aurausmerkkejä jo oikein? Voi olla. Kyllä tästä alkaen on aurausmerkkejä laitettu ja pikkasen olisi niinku
tuohon reunusta mönkkärillä vedetty. Ollaan tässä Leinvihkon kohdalla. Muahan kiinnostaa tämä tie sen takia myös, että mun pitäisi päästä mukavasti nopeasti välillä käymään mökillä, niin vaikkei mökille asti pääsiskään, niin ainakin tuohon Ukonsaaren kohdalle ja Kalliosaaren kohdalle. Ukonsaari olisi tietysti parempi. Siellä nimittäin se viimeinen salmi ennen meidän saarta, Selkäsaarta, niin siinä on aina vähän heikommat jäät, kun siinä on virtaus. Ja se virtaus vähän on riippunut siitä, että mikä on ollut se veden korkeus silloin, kun se on jäätynyt se järvi siltä kohtaa. No niin, tuolla horisontissa suoraan edessä näkyy Lehtisen saari. Tästähän mun pitäisi kääntyä vasemmalle, jossa mä lähtisin mökille, mutta nyt tosiaan tässä on ollut näköjään huonoja paikkoja. Se olisi mulle katastrofaalista, että mä nyt putoisin tässä tommosen kohvan läpi. Ei kai, kyllä tää nyt on niin pakastanut, että... Tässä on niin sanotusti huono kohta, vettä jäällä. Tässä voisi vaikka ajaa ilmeisesti täällä sivussa ton pahimman kohdan ohi. Mä enpäs kokeile. Vähän riskaapeliä touhua ajaa tässä, jos humpsahtaa läpi. Ei tää nyt mitenkään, niin kuin näette, ihmiset on hyvässä kunnossa. Ei tässä tarvi kuin yksi tai kaksi lämpöastetta, niin tää tie on valmis. Mutta tässä sivussa, missä mä ajan, niin tässähän menee ihan kivasti karkeelta lunta kitkarenkailla. Mä en aja Huttusenniemelle asti, vaikka nyt vaikuttaa siltä, että sinnekin pääsis mahdollisesti. Tuosta mennään tonne Ukonsaareen ja näkyy tuossa suoraan edessä ja tässä on Kalliosaari. Kyllä siitä kohta voisi koittaa ajaa sinne mökille. Pitäisi tehdä vähän mittauksia. Ostin kuitenkin sitten kuntosalille tuommoisen kausikortin, tai onko se nyt joskus määräajaksi. Tanihan sen sieltä haki. Ja olen nyt menossa sinne sitten pikkuhiljaa taas tämän vuoden kuntoilu aloittamaan. Tässä on ollut vettä jään päällä. Kyllä tämä tie on siinä kunnossa, ettei tämä paljon kestä suojailmoja. Se on ihan selvä. Mä käännyn tuossa Lehtisen saaren eteläkärjessä Torvisaaren kohdalla. Jos vaikka Torvisaaren herra pääsisi sinne käväseen. Tässä on ollut upottavaa sohjoa. Ajetaan täällä sivussa rohkeasti. Hyvin menee sivussakin. Tässä on iso selkä. Mitäs tykkäätte, ihmiset? Upeeta, mahtavaa. No joo, kyllä tässä jäätien eteen on jo tehty. Tänne on laitettu auraustikkuja. Tässähän on se ongelma, että kun väki vähenee tuolta Huttusanniemeltä Suomenniemen puolelta, niin sitä mukaan vääjäämättä tämän jäätien tarve tänne Savitaipaleelle päin ja tietysti toisinpäin, niin se tarve vähenee. Sehän on ihan yksinkertainen juttu, eli käyttäjiä ei ole enää niin paljon ja
nekin, jotka ovat näitä vuosikymmeniä käyttäneet, niin alkavat ikääntyä. Kyllä mun täytyy koukata tuossa Torvisaaren rannassa, ellei siihen ole kovastikin nostunut lunta. Siinä on Lehtinen. Ja tuolla edessä näkyy sitten paikka suunnilleen, mihin tää tie päättyy Huttusenniemellä. Joo, ja mun tavoite oli tosiaan päästä tähän, että mä näen tämän lopunkin. Ja voi todeta nyt, että tällä pakkasella tässä tätä voi liikennöidä tietenkin omalla riskillä, eikä tämä koskaan ole mikään virallinen tie ollutkaan, että aina omalla riskillä. Siinä on Torvisaaren herran paikka ja mä luulen, että häntä kiinnostaa ainakin tämä mahdollisuus päästä tänne. Ihmiset, paljon kiitoksia, että katselitte. Jos mä nyt joudun vielä lapiohommiin jostain syystä tai jotain muuta sattuu, niin sitten tää klippi jatkuu niinku postscriptumina, mutta nyt tää lähetys kyllä loppuu tähän. Kiitos, että katselitte.